Heippa kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Danske Bankin kanssa. Mä oon mukana Dansken taloudellinen mielenrauha-hankkeessa, missä mä oon kiertänyt eri tilaisuuksia tuomassa esille meidän nuorten ajatuksia rahasta. Me ollaan Porin torilla ja tää on paras paikka aloittaa tää video, koska tossa takana just tossa on mun ensimmäinen kesätyöpaikka. Mä sain mun ekan kesäduunin, kun mä olin ehkä silleen 12-13-vuotias, ja mä sain sen mun faijalta. Mun faijalla on semmonen vihannestukku, tai tukkufirma, ja silloin ne oli tässä torilla myymässä kaikkia perunoita, tomaatteja, salaattia, ties mitä. Meitä sai hoitaa herneiden myynnin. Mä taisin saada siitä ehkä 200 €. Mä en oikeastaan yhtään muista, että mihin mä käytin sen. Mutta check. Onks tässä vaan Mattias kuin rekka? Tällä videolla mä haluan kuulla muita munikäisiä nuoria, vähän vanhempia, ehkä vähän nuorempia, että mitä ajatuksia niillä on kesätyöstä, rahasta ylipäätään. Lähdetään tsekkaa, kiertelee. Ehkä nyt vähän aikaa täällä Porissa, ehkä myöhemmin stadissa. Kuka tietää, minne videon tie vie. Okei, kävi itse asiassa todella hauska ja ihana sattuma, koska mä törmäsin mun vanhaan luokkalaiseen Karlaan. Me oltiin yläasteella, tarvittiin vähän 2 luokkaa samalla. Sulla on kesäduuni. Kyllä. Mitä sä teet? Mä oon tämmönen kahvila yleishenkilö. Mikä sä olis hakea kesätöön? Onks silleen niinku, onks sulla joku syy? No, rahaa. Ja no muutenkin ihan kivaa, että jotain tekemistä, sit saa niinku työkokemusta tulevaisuudessa. Jep, tuntuuko se erilaiselta käyttää itseasiassa rahaa kuin esimerkiksi vaikka korkeutta? Siis joo, tuntuu, koska mulla on täysin niinku semmonen oma vapaus valita, että mihin mä käytän sitä. Että se tuntuu semmoiselta, että on niinku omaa vapautta ja myös niinku vastuuta sit siinä rahan käytöstä. Ja että sitä tulee käytettyä vähän eri tavalla kuin mitä niinku vanhempia antamaan. Sä tietit kesän, mitä sä aion tehdä niitä? Onko sulla joku suunnitelma vai laitat sä säästöön? Mä laitan jonkun verran käyttöön, että ehkä shoppailen vähän jotain uutta itselleni ja sitten säästöön, että pääsee vähän matkustelemaan sitten kun valmistuu. Diskuuteemme on saapunut rakas siskoni Saana. Onneksi aina tälleen välillä sä oot vierellä mun videoa, kun sä oot niin epäaktiivinen itse. Niin, onneksi. Onneksi näkyy, että jossain sit. Onneksi ei oo sun duuni. Onneksi ei oo mun duuni. Mut hei, mites, jos puhutaan vähän kesätöistä. Mitäs meni noin niinku omasta mielestä toi sun eka kesätyö? siis mun eka työpaikka, niin sehän oli Isken firmassa. Mä kävin silloin siivoilemassa ja näin. No ei oikein napannu välttämättä. Sitten yksi kaunis päivä, Tero soittaa, Iskä soittaa sieltä, että hei, saat potkut. Että potkut tuli. Omalta isältä. Joo. Ja sitten heikon yksi toinen hauska tarina, sieltä on vielä se, että mun kaveri tuli mun niinku seuraksi, kun menin siivoamaan. Sitten kysyi, että kuinka usein se siivoo täällä. Mä sanoin, että kerran viikossa, jos sitäkään. Et onneksi täällä käy kans oikea siivoojankin. Jos otit sä oppia? Siis otin oppia. Okay. Ja arvostan sitä, että jos pääsee töihin. Muistat sä, että mitä sä teit silloin niillä rahoilla? Mun mielestä ne meni aika laitelle se arkiseet vaatteisiin ja bensaan ja tai siis dieseliin mopoautoon. Nykyään mä oon teen niinku somejuttuja työkseni ja ostin auton. Miltä se tuntui, kun sä sait omilla rahoillas ostettu itelle auton? Siis ihan törkeen hyvältä. Ihan törkeen hyvältä. Ja se jotenkin, että kun mä tiedän, että mä oon ansainnut sen itse. Ja se ei oo kenestäkään muusta ollut sellainen niin, kuin, niin paljon kiinni kuin musta itsestäni. Keneltäs me? Mä veikkaan, että meillä on sama tyyppi. Keneltä me saadaan apua rahan käytössä? Iskä. Se on kyllä. Äiti kanssa kyllä siltäkin tulee neuvoja, mutta iskällä on ehkä sellaisia ammattimaisempia näin. Niin. Vinkit. Äiti on silleen, osta korkokengät. Äiti, osta korkokengät. Hei, mä oon tullut Uunisaareen ja täällä on Leo. Leo. Mikä fiilis? Oikein hyvä. Aurinko paistaa. Kaikista näistä kesäduuneista, mistä me ollaan puhuttu tällä videolla, niin tähän mennessä tää on kyllä silleen näköalan puolesta paras. Mut, mitäs teet? Mä oon sun duunin toimenkuva. Tiimin vetäjä täällä Uunisaaressa tällä hetkellä ja muillakin Helsingin rannoilla. Ja mä pidän huolen kaikesta oikeastaan. Toi on siistii. Mitä rannoilla tapahtuu. Sä oot silleen oikeesti vastuuduunissa. Mä oon vastuuduunissa, joo. Mut eikö sä oot ollut monta kesää? Kyllä, tää 3. kesä oikeastaan. Mut
toinen kesä, kun mä oon tiimivetäjä. Eli sä oot vielä päässyt silleen eteneen? Mä oon päässyt eteneen. Siisti! Hiljalleen. Alkaa nousta nää. Hiljalleen. Palkat. No, tää onkin hassua, että mä oon tälleen pidempi. Nyt sä oot pidempi. Mä oon kyllä tosi paljon pidempi. Hei. Otetaan tälleen tää koko loppu. Loppu pidä tälleen. Näit sä? Oot sä siellä? Joo, siis tosiaan mä oon tiimivetäjä. Mitä itse ansaittu raha sulla merkitsee? Se on periaatteessa se paras raha. Niin onkin. Ja se on se tärkein. Ja se, mihin kannattaa niinku keskittyä. Ne massit, jotka saa tolleen jossain riparilta tai ihan mistä niin. Vaan, niin siis nehän on sitten bilerahaa. Niin, ne on muuten bilerahaa. Se on totta, se on totta. Ja sit nää itse ansaitut rahat, niin ne voi käyttää sit johonkin. Onko sulla joku, mihin sä haluat käyttää sun kesätyö- ja duunirahat? Mä säästän tosi paljon. Hyvä. Mä oon oikeestaan, vaikka itse sanonkin, niin tosi hyvä säästämään. Niin mä ajattelin niinku asuntoa pikkuhiljaa tästä ASP-tili on auki. Hei! Mahtavaa! Niin. Mulla myös. Eli samat on tavoitteet. Voit sä et saa itse koulussa tarpeeksi niinku sille tukea ja neuvoa liittyen rahaa siihen? En. Sitä saatiin aina vaan niinku jostain kotoota äidiltä tai jostain. Et ei mun mielestä... Ehkä yhteiskuntaopissa oli eniten niinku. No sä sanoitkin, että sun mutsi on jeesannut sua. Ja varmaan sä olisit jeesannut aika hyvin, kun susta, niin kuin sä sanoit, niin kuin itse sanoitkin, että sä oot hyvä säästämään. Se on tullut kyllä aika itse oikeastaan. Oot sä oppinut kantapään kautta vai oot sä vaan ollut silleen luonnostaan tosi mä hyvä? Mä vaan aina luonnostaan, että mä oon aina tykännyt jotenkin keräillä asioita tosi paljon. Tai mä en oo mikään semmoinen, ei, mä en oo himohamstraaja. Se niin kuin, on tyydyttävää, että saa niin kuin sukan varten vähän. No toi, mä ymmärrän ton ja mä haluaisin olla myös luonnon lahjakkuus. Kysy susta vielä tulee, sulla on aikaa. Voiks luonnonlahjakkuudeksi jotenkin silleen tässä vaiheessa elämää vielä tulla? Eiks luonnonlahjakkuus on jotenkin... Se on kato ollut sit piilevä luonnonlahja. Se on juurikin näin. Se pitää kaivaa esiin vaan. Jep. Uh-huh. Täällä on paljon mistä kaivaa. Täällä me ollaan nyt Annankaan kalliossa. Muistatko vielä, että mikä silleen kun sä ekaa kertaa hait kesätöihin, mikä sua silleen niin kuin kannusti hakea kesätöihin? Raha. Siis kaikki sanoo ton saman. Ja myös mäkin on sanon ton saman. Se oli kiva, että sai tienat omaa rahaa, että sit sitä pystyi käyttämään just siihen, mihin halus. Jep. Onks sulla tällä hetkellä jotain semmosia juttuja, mihin sä, kun sä käyt duunissa, että mihin sä niinku vaikka silleen säästäisit erityisesti? Pesukoneeseen, koska mun taloyhtiössä ei oo pyykkitupaa. Missä sä nyt pesät sun pyykit? Parkissa! Ja sä asut Helsingissä! Oikeesti! Kenet sä saat vinkkejä sun rahan käyttöön? En mä oikeastaan kysy silleen mitenkään erityisesti mitään vinkkejä, mut varmaan vanhemmilta. Myös mun kaverit yrittää hirveesti neuvoa mua, että älä osta vaikka Marimekon haalari, vaan osta se pesukone ensin. Mut mä en kuuntele niitä. Tämä haalari on tärkeämpi kuin pesukone. No toi on kyllä hieno. Niinpä. Ymmärrän miksi ostit sen. Koska sä oot viimeksi ollut semmoisessa koulussa, missä sulla olisi puhuttu rahan käytöstä? Varmaan lukiossa. Tuntuuko, että siitä puhuttiin tarpeeksi? Tai et saiko se koulusta silleen niinku tarvittavat eväät? Eihän siellä puhut sinänsä rahan käytöstä niinku. Kyllä siellä teoriassa käydään jotkut veroaseet ja tällaista läpi, mutta enhän mä niistä niinku silleen oikeesti tiedä mitään. Pitäisikö sun mielestä puhua enemmän? Pitäis. Kaikki on vastannut tähän mennessä, pitäis. Siinä oli mun kaikki kysymykset. Okei. Okay. Noni, itse nyt himassa. Just vähän tein itseasiassa duuni juttuja ja mä oon tässä vähän pohtinut tosi samanlaisia vastauksia jengillä. Tosi samanlaisia vastauksia myös, miten mä itse ajattelen. Varsinkin ehkä yksi juttu, mikä pyörii mieleen, on toi, että koulussa ei saa silleen tarpeeksi opetusta. Mä oikeastaan mun vinkkinä haluaisinkin antaa sen, että oikeasti uskaltakaa puhua rahasta, koska raha on ihan turhaa tabu, ja se on myös semmonen asia, mikä koskettaa meitä ihan kaikkiin. Jos joku juttu askarruttaa, niin sit voi kysyä vaikka porukoilta. En mä ois esimerkiksi ikin tajunnut laittaa asunnon säästötiliin pystyyn tai mitään muutakaan, jos ei isä olisi jeesannut mua. Sit joskus kun mä ostan sen asunnon, se on varmaan aika siisti tunne. Sit kun siihen on niinku... Tai et se eteen on sille oikeesti tehnyt tosi paljon töitä. Kerro hei tuolla kommenteissa, että mikä on sun unelma, mihin liittyy raha tai minkä toteuttamiseen sä tarvit rahaa. Tai jos ei sulla sellaista, niin kerro vaikka sun eka kesäduuni. Tai kesäduuni, missä oot nyt. Mä lueskelen sit niitä ja käyn tykkäilemään. Kiitos ihan sika paljon, kun sä katsoit videon, mut ennen kuin karkaat minnekään, niin mulla on vielä yksi juttu. Meitsi on mukana videon vaikuttavuustutkimuksessa.
mikä tehdään yhdessä digitalistin kanssa. Ja olisi tosi jees, jos sä voisit vastaa nopeeseen, oikeastaan aika nopeeseen kyselyyn. Siihen sä pääset tuolta deskistä löytyvästä tai kuvausboksista löytyvästä linkistä. Kaikkien vastanneiden kesken arvotaan sitten leffalippuja. Eli pienellä vaivalla, pienellä jeesillä saat päästä leffaan. Mut joo, mulla ei oikeastaan tässä kohtaa mitään muuta. Kiitos ihan sairaasti, kun sä katsoit tämän videon. Nähdään me seuraavassa. Siihen asti. Moi moi!